Tervehdys, hyvät tulevat uudet ylioppilaat, kotijoukot ja koko Lyseon yhteisö. Kulunut kevät on näyttänyt meille, miten ihmeellinen elämä on. Se on muistuttanut meitä koviottein siitä, että me emme ole voittamattomia tai ettemme kykene suvereenisti hallitsemaan ympäristöämme. Olemme joutuneet suojautumaan, eristäytymään, luopumaan monista asioista. Se on ollut opettelua. Monet meistä ovat joutuneet outoon tilanteeseen myös siksi, että sosiaaliset kontaktit ovat romahtaneet tai niiden määrä on romahtanut. Toisille se on taas sopinut paremmin kuin hyvin. Kevään poikkeusolot ovat vaikuttaneet meihin todella paljon. Me kaikki olemme varmasti myös oppineet kevään aikana aivan valtavasti.
poikkeusolot ovat kasvattaneet reagointikykyämme elämän yllättäviin käänteisiin. Ne ovat lisänneet sinnikkyyttämme ja kykyämme muuttaa toimintatapoja muuntuneen ympäristön vaikutusten johdosta. Teitä hyvät tulevat ylioppilaat kevät koetteli todella paljon. Yleisesti lisääntyneen ahdistuksen lisäksi ylioppilastutkinnon kokeita aikaistettiin ja IB:n päättökokeet peruttiin kokonaan. Nämä eivät ole olleet mitään pieniä asioita ja edellä lueteltujen seikkojen lisäksi ne opettivat teille myös pakon edessä hieman pettymyksen sietokykyä. Olennaista näiden pakon sanelemien koettelemusten hetkellä on uskoa tulevaan. Nähdä tuolla jossain siintävä uusi mahdollisuus ja luottaa siihen, että ihmeellinen elämä osaa yllättää myös iloisesti. On aivan varmaa, että me kaikki kohtaamme jatkossakin asioita, jotka laittavat meidät polvistumaan edessään. Muistetaan silloin kaikki se, mitä tästä keväästä olemme oppineet. Te hyvät Lyseon tulevat uudet ylioppilaat toimitte kevään poikkeustiloissa uskomattoman hienosti. Käyttäytymisenne koetilanteissa, kykynne sisäistää ohjeet ja yleinen ilmapiiri kaiken ympäröivän vouhotuksen keskellä oli kertakaikkisen ensiluokkaista. Me olemme teistä todella ylpeitä. Ylpeitä olemme myös saavutuksistanne lukion aikana ja tietysti myös lukion päättävissä ylioppilastutkinnon kokeissa. Te suoriuduitte hienosti. IP-opiskelijoiden opintie katkesi ennen viimeistä näytön paikkaa, mutta yhtä lailla tekin voitte olla ylpeitä osaamisestanne ja siitä, millaisiksi ihmisiksi olette lukion aikana kasvaneet. Jokaisen meistä on myös hyvä muistaa, ettei lukion päättökoe, suomalainen ylioppilastutkinto tai kansainvälinen IP-tutkinto, määrittele kenenkään arvoa ihmisenä tai yhteiskunnan jäsenenä. Jos päättövaiheen kokeiden tuloksiin pettyi, mikäli niitä nyt oli mahdollista tehdä, on nostettava pää pystyyn ja päätettävä tarvittaessa yrittää uudelleen. Kenenkään tie haaveiden jatko-opintoihin tai unelma-ammattiin ei ole vielä sulkeutunut. On hyvä, että myös ylioppilastutkintolautakunta on huomioinut kevään poikkeustilanteen tarjotessaan osaan kokeista maksuttoman uusimismahdollisuuden syksyllä. Haluaisin nähdä kevään tilanteen siitä aiheutuneen harmin läpi opettavaisena kokemuksena kaikilta niiltä osin, kun se on mahdollista. Teidän sietokykyänne on koeteltu äärimmilleen ja te olette selviytyneet voittajina. Toivon, että voitte saada kuluneesta keväästä voimaa tulevaisuuden haasteisiin ja selvitä kokemanne avulla niistä ehjin nahoin eteenpäin. Te olette koronan karkaisemia ylioppilaita. Tietäkää ja muistakaa se aina. Teidän kanssanne on ollut muuten mahdottoman hauskaa tehdä töitä. Vaikka joukossanne on kroonisia myöhästelijöitä, häpeämättömästi kännykkää kesken tunnin räpläviä somettajia ja käytävällä armotonta metakkaa pitäviä kikattelijoita, te olette kyllä monin tavoin aivan ehdottoman huipputyyppejä. Yhtään aikaisempia, tulevia tai jo lyseossa olevia sukupolvia vähättelemättä, minun silmini teistä paistaa poikkeuksellinen aitous. Lyseon hengen mukaisesti te osaatte ja uskallatte olla omia itsejänne, juuri sellaisia kuin haluatte. Te kuulutte aidon ylpeästi Lyseon lastentarhaan, kannatte kekkospaitaanne kunnioittavasti, murskaatte rehtorinne pingiksessä, sitä ei muuten tule tapahtumaan koskaan enää. Ironisoitte opettajianne kaikkien taiteen sääntöjen mukaan lempeästi. Te osaatte ja uskallatte olla. Yksin ja yhdessä. Jos vähänkin tuosta teidän aitoudestanne ja tavastanne elää elämää nuorina, sivistyneinä ylioppilaina on Lyseon ansiota, me voimme olla itsestämme ja koulustamme valtavan ylpeitä. Jotakin on tehty oikein, tai ainakaan emme ole kyenneet pilaamaan varhaisempaa kasvatustanne ja kodin vaikutusta. Uskon, että te kaikki tulevat uudet ylioppilaat yhdytte kiitoksiin ja henkisiin hurraahuutoihin Lyseon mahtaville opettajille, jotka ovat rinnallanne lukiotaipaleennalle kulkeneet. Heidän työnsä arvoa on vaikeaa millään tavoin mitata. Kuten aiemmin sanoin,
kaikkia lukiolaisenkaan menestystä tai kasvutarinaa ei mitata tutkintotodistusten kirjain tai numeroriveinä. Valtava merkitys ihmisyydessä ja ihmisenä kasvamisessa on sillä, miten haluaa elämään asennoitua. Te näytätte osaavan sen asian jotenkin kummallisen hyvin. Siksi uskonkin, että kaikista käsillä olevista haasteista ja vaikeuksista huolimatta te kyllä selviätte hienosti. Toivon, että myös te vanhemmat, huoltajat, ystävät ja toverit siellä vastaanottimien ääressä tiedostatte näiden nuorten kyvyt elää ja kyvyt ja tavan elää. Siinä on kyllä jotakin todella hienoa. Tulen aina muistamaan ikäluokkanne myös poikkeuksellisen runsaista keskusteluista. Osa niistä käytiin rehtorin kansliassa vähän vakavammassa hengessä, mutta valtaosa käytävillä ja luokissa, oppitunneilla ja satunnaisissa kohtaamisissa. Keskusteluiden aikana vakuutuin paitsi syvällisestä asioiden osaamisestanne ja sivistyksestänne, myös empatian kyvystänne ja halusta huomioida toinen ihminen. Minusta tuo kykynne on suuri rikkaus, jota toivon teidän vaalivan ja kehittävän edelleen. Koska tämän piti olla vain teille tuleville ylioppilaille kevyt tervehdys ja varsinaisen rehtorin puheen ajattelin pitää lakkiaisissa 29. päivä elokuuta, lienee syytä lopettaa höpöttäminen, etten rankaise teitä näillä ajatuksilla ylenpalttisesti. Pari teknistä asiaa on kyllä vielä todettava. Te siis menestyitte opinnoissanne todella hyvin. Monista eri ansioista teille on myös päätetty myöntää stipendejä. Varsinaiset stipendit, aivan kuten todistukset ynnä muut näihin kemuihin kuuluvat jutut, saatte varsinaisessa lakkiaisjuhlassamme. Luen nyt jo tässä vaiheessa kuitenkin stipendejä saaneiden uusien ylioppilaiden nimet stipendeineen. Ensinnäkin Riemu-ylioppilaat 50 vuotta sitten kirjoittaneet ovat lahjoittaneet merkittävän stipendin tuleville ylioppilaille ja se on päätetty jakaa Aino Kilpeläiselle ja Iiris Uusitalolle. Kuopion Lyseon stipendirahaston stipendit hyvästä opintomenestyksestä puolestaan saavat seuraavat uudet ylioppilaat. Siiri Maria Aikio, Aino Haajanen, Hilla Huotari, Milla Jänfors, Frida Jääskeläinen, Lovisa Ketola, Anna Knuutinen, Anni Kokolahti, Esteri Leinonen, Alpo Makkonen, Vilma Niemilä, Doris Ollikainen, Jere Ollila, Iidas Molander, Nina Räsänen ja Ilona Roivainen. Onnittelut heille. Merkittävä on myös opiskelijakunnan Lyseon henkistipendi ja sen opiskelijakunnan hallitus päättänyt tänä vuonna myöntää Iidas Molanderille. Onnittelut myös Iidalle. Sigman-stipendit puolestaan on päätetty jakaa Juho Rekoselle, Iidas Molanderille, Venla Antikaiselle ja Aino Kilpeläiselle. Sitten Lyseon kohdistui myös paitsi tietysti muutenkin erinomaista menestystä matemaattisissa aineissa, niin myös niin hyvää menestystä, että Henri Kinnunen on saanut teknologiateollisuuden 100-vuotisrahaston stipendin matematiikan ylioppilaskokeissa hyvästä menestymisestä. Onnittelut Henri. Kuopion isämaallisen seuran stipendin historiassa menestymisestä on puolestaan saanut Nina Räsänen. Lentopalloseuran Softin stipendi menee Essi Tynkkyselle. Lastenystävän yhdistyksen stipendi Tiia Kinnuselle. Kuopion Rotariklubin stipendi Aaron Lempiselle. Anteeksi. Säästöpankki Optian stipendi taloustiedon osaajalle. Se on myönnetty Siiri-Maria Aikiolle. Kuopion suomalaisbrittiläisen seuran stipendi Doris Ollikaiselle. Suomalaisen kirjakaupan kirjalahjoja stipendinä saavat Salla Kanerva, Lotta Pikkarainen ja Joel Salminen. Sverige Contact i Finlandin kirjalahja puolestaan menee Ilona Roivaiselle. Pohjola Nordenin e-kirjalahja Wilhelmina, no hän ei olekaan abiturientti, joten en luekaan häntä tässä yhteydessä. Oman näköinen elämä kirjastipendi puolestaan menee Johanna Ylihärsilälle. Kuvataiteen kirjastipendi Olivia Talvitielle. Longplayn vuosikerran mainiosta osaamisesta äidinkielen saralla saa Aleksanteri Yrjänheikki. Yksi elämäjärjestön lahjan terveystiedon kirjoittajalle puolestaan saa Nea Jäntti. Kemialehden palkinnot hyvästä menestyksestä ja kiinnostuksesta kemiaa kohtaan on myönnetty Aino Haajaselle, Iidas Molanderille, Janita Pirhoselle ja Aino Kilpeläiselle.
Ja lisäksi vielä Tuomiokirkkoseurakunnan kirjalahjan uskonnon ylioppilaskokeessa menestymisestä saa Nana Turunen. Lämpimät onnittelut kaikille stipendien saajille. Ylioppilaaksi tuleminen varsinkaan näin poikkeusolojen aikaan ei edellytä ylioppilaaksi julistamista. Teistä tulee tänään joka tapauksessa ylioppilaita, jos olette suorittaneet hyväksytysti säädetyt ylioppilastutkinnon kokeet ja saaneet valmiiksi lukion oppimäärän. Aion silti kohta tehdä tuon kielellisen teon ylioppilaaksi julistamisen näin virtuaalisesti. Nimittäin syksyn juhlassa varsinaista julistamista ei ehkä ole enää mielekästä tehdä. No, siihen voidaan palata sitten elokuussa joka tapauksessa. Jos siis haluatte nyt hakea lakkinne ja painaa sen kohta symbolisesti päähänne, annan teille sen etsimiseen noin 15 sekuntia aikaa. Juhlaväki voi sillä aikaa, siis pieni juhlaväki, ei kovin iso tietenkään tässä tapauksessa, juhlaväki voi sillä aikaa vaikka korkata kuohuviinin valmiiksi, jos maljaa nostamalla haluaa tilannetta juhlistaa. Jokainen ylioppilas on kyllä maljansa ansainnut, olivatpa olosuhteet mitkä tahansa. Lyseon juhlasalissahan tuo maljan nostaminen ei muuten olisikaan mahdollista. No niin, 15 sekuntia on kulunut. Olkaapa valmiit. Hyvät Lyseon abiturientit, olette nyt läpäisseet vaadittavat ylioppilastutkinnon kokeet ja suorittaneet koko lukion oppimäärän. Täten olette suorittaneet koko ylioppilastutkinnon. Ylioppilastutkinto, merkiksi tästä saatte oikeuden kantaa ylioppilaslakkia. Ja ylioppilastutkintolautakunnan minulle Suomen valtuuksin julistan teidät ylioppilaiksi. Voitte painaa lakit päähänne. Lämpimät onnittelut. Runsain suosion osoituksin toivotan teille oikein mukavaa ylioppilaaksi tulopäivää. Elokuussa, jos tilanne sen mahdollistaa, juhlimme sitten oikein kunnolla ja puramme kaiken patoutuneen ilakoinnin yhdessä. Hyvää kesää teille kaikille ja tavataan viimeistään elokuussa. Nyt hypätään hetkeksi kesälaitumille. Gaudea musigitur, juvenes tum sumus. Gaudea musigitur, juvenes tum sumus. Post jucundam juventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat academia, vivat professores, vivat academia, vivant professores, vivant membram qualiber, vivant membram creliber, semper sint in fore, semper sint in fore.